Irmeli opetti mut näkemään itseni uudella tavalla ja sytytti innon oppimiseen. Tuntuu yksinkertaisesti hyvältä, kun on joku aikuinen, joka tukee sua siinä, mitä sä haluat tehdä, eli oppia. En uskalla edes kuvitella, minkälainen Suomi olisi ilman sitä työtä, jota opettajat tekevät. Ehkä meillä ei olisi ilman heitä esimerkiksi naispresidenttiä eikä naispääministereitä. Mun mielestä kaikki lähtee yleissivistyksestä ja koko sen pohjan meille luo itse asiassa koulu. Olen koulutuksen fani. Kiitos opettajat. Ilman teitä me ei oltaisi tässä.